Moi kaikki! Moi! Täällä olisi Diana Vlog taas pitkästä aikaa. Ja tänään mulla on täällä mun serkku. Terve! Ja voitko kertoa nimesi? Mä en nyt muista sitä, koska sä oot niin pieni. Mä oon piano. Rosetti tippui. Siis eikö sä voi nostaa sitä? In. Miksi? Nosta ite. En. Siis oikeesti kohta mun koira tulee syömään sen. Eiks toi oo vähän yli iso rosetti tolle koiralle? Ja mikä? Mitä sä sanoit? Et eiks toi rosetti oo vähän iso? Ei, se oli liian pieni. Ymmärsitkö? In. Ihme tyhmä. Oikeesti. Ai! Oota, mä käyn korjaan mun meikit, koska ne antaa. Tytöt, täällä on teille välipalaa. Oh yeah! Ei täällä sulle oo. Miksi? Ai, no. Mikä sulle taas tuli? Mun nälkää! Älä mua silti syö, idiootti. Okei. No mut, mennäänkö asiaan? Katsotaanpa. Älä tunge naamaas. Noin. Tässä olisi haaste 1. Mihin sä veit mun rosetin? En mä sitä ottanut. Otitpas, en ottanut. Niin, haaste 1. Pukeudu pinkkiin ja oo koko loppuvideo sellainen. Mitä joku saattaa? No, Mä menen jo menee. katsotaan mitä tästä tulee. Siis ootko sä ihan tosissas? Joo. Moi. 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 Ei tätä nyt noin tarkasti pitänyt ottaa. No, mikäs olisi seuraava haaste? Katsotaan. Syö. Kalkkuna, jäätelö, kaakao. Mitä? Sä saat hoitaa sen. Okei. Tarvittais kalkkunaa, jäätelöä ja kaakao. Tulossa kultaseni. Kiitos. Tässä tytöt. Kalkkuna, olkaa hyvä. Noniin. Miten me tehdään? Ota eka kalkkunaa, juo kaakao ja sitten jätkä. Hei, mun muki! Ei oo reiluu. No onks hyvä? Mitä se kalkkuna tossa tekee? Älä. Sitten kaakao. Onks hyvä? No, epä! Palvelijat! Voitteko te viedä nyt nämä astiat pois? Hyi, sä oot ällö! Kyllä, anteeksi.